Tässä on Suomen järein kisapenkki. Tässä on noin 300 kiloa rautaa. Sen pitäisi jo vähän jotain kertoa. Ei pitäisi vahvemmillakaan kavereilla lähteä enää tämän penkin liusumaan alta. Mutta jos se pelottaa, niin voi häntä aina pultata kiinni varmuuden vuoksi. Eli tässä on säädettävät turvaraudat. Sitten tässä on monoliftillä toimiva tää rakenne, eli korkeuden säätö. Ja tässä on tosiaan tää koko penkkiosio irrotettavissa. Se on pikalukoilla täällä vaan kiinni rungossa. Eli se saadaan nostettua siitä kokonaisuudessaan poikkeen tieltä, ja nämä nostetaan ylös tuolla monoliftillä. Niin sen jälkeen tää on kyykkyteline sitten. Niin esim. Voimailukisoissa todella näppärä, että saadaan yhdellä kokonaisuudella tehtyä penkkiä kyykkyä.